Moi Minku Pinkki, tänään sisältää Minecraft-videon. Täällä on minun menee hieno kotiin. Sitten mennäpä katsomaan. Minun Axolotl Leading, moi! Ja sitten täällä on mun sauna ja tässä mun allas, niin kuin huomasitte, kun mä just uin sitä läpi. Jääkaappi on täynnä ruokaa. Ja täällä on tämmösiä härkkäkeitä. Täällä on muuten tunnin jakso. Jaksаттeko te katsoa varmaan tunnin jaksoa? Sitten täällä on possuaitaus. Se on tämmönen talo, mitä joku on ottanut rakentaa. Tää on sit tunnin jakso aina. Tästä on 50 joku jakso. Joku possujen jumi. Tässä on mun possu, sillä on nimeä. Täällä on tämmönen. Täällä on se tunnelma, mulla on sänky ja tommosia. Ja tein, mikä toi iso kelti? Toi on mun tekemä, toi on jonkun tekemä. Ei mun. Jatketaan. Tää on ainakin joku. Katsokaa video loppuun näyttö. Tää on tehty se aitaus. Täällä on siis ketju. Joo. JR. Täällä on ketjuuniorun leikkipaikka. Sitten tässä on tää vihje. Lapislaaja tätä. Sitten se suu liikkuu. Tässä on 3 sänkyä. Sitten on syntysennän mitä. No ette varmasti tutkia tai ikinä. Tässä on nimi. Sitten tänne mä voin mennä vaan. Jos mä pääsen poppaa sinne. Niin mä niinku pääsen myös. Pääsen aika moni muukin. Aika paikka kyllä enää. 3 tämmöstä. Terassi, tässä on vauvan terassisänky, tässä on penkkejä. 2 koskiopenkkiä. Täällä on taas. Tää on ehkä vaan 3 tunnin jakso. Mutta mä unohdin näyttää teille mun kaikki muut. Täällä on jotain. No niin, mä näytän teille mun dogit. Oi mun dogi. Ei. Toi on muutkin. Dogi. Hänen nimi on tietysti se ainoa nimi Dinnerbone. Ja hän on Strampi. Tämmönen meidän iso maailma. Meillä on ihan hieno. Lopettamisen uralla. Musta tuli ihan hyvä opettaja.